Martta löytyi Torreviejossa niin Merccadonan parkkipaikalta. Ensimmäisen kerran kun näinkin ja tulin kaupasta ulos kauppakassit käsissä, niin ihan ääneen ajattelin, että voi ihan paska, koska heti tuli semmoinen sielujen sympatia ja tiesi, että sitä ei voi jättää siihen. 2 kuukautta suurin piirtein kävin joka päivä Merccadonassa parkkipaikalla kattelemassa, olisiko se siellä, ja melkein aina se oli. Ja sitten annoin sille ruokaa, mutta kertaakaan se ei antanut koskea. Sitten Seppo joutui kans päivystää siellä parkkipaikalla ja Seppo sanoi, että nyt se loppui. 2 kuukautta oli mennyt ja sitten lähdettiin seuraamaan Marttaa. Se meni sinne Suolajärven kampolle sellaiseen rötiskötaloon. Ja sellainen mustalaisnainen asui siellä rötiskössä. Ja Seppo pyysi siltä, että myy toi. Se nainen sanoi, että 30, Seppo sanoi 25 ja 27 euroa se ostettiin. Martta on ollut meillä tällä hetkellä aika tasan tarkkaa vuoden. Siitä on tullut ihan perheenjäsen.